Lähdetään sitten alas täältä. Aha. Ei noin alas. Pitäisikö pistää päähän? Tästä. Ne eivät tipu uudestaan. Doink! Jopa suupala. Otappa siinä sekunti. Saan kuvan susta siinä. Ajamista. Tässä kehittää joku systeemi tähän, että olisi parempi ajaa tuo kameran kanssa alas näitä. Se heiluu niin maan saakelisti. Vaatii vähän vakautta saada tää kuntoon. Niinpä. Joo, ehkä turvallisuus eellä ja jätetään kuvaaminen toiseen kertaan. Eiku, milloinhan mä tuun seuraavan kerran tänne, en tiedä. Sarmi käyty. Oli semmonen keikka. Ei mennyt alle 2 tuntia. 2 tuntia 2 minuuttia. Siellä se Tuomas painaa ylämäkkeen. Niin näyttää tähän Pekkakin. Aika nättiä. Ja lämmin. No niin, vielä Ivalo S-Marketilla. Tietty pikatauko. Mikä siinä on, että ihminen ei löyä kermaperunoita silloin, kun ihminen haluaa löytää kermaperunoita. Edellistäkään kaupasta niitä ei löytänyt. Musta taas kysyä, että onko se joku logiikka, että ne näistäkin eri paikassa. Löysin kyllä muitakin perunoita ja tämmösiä, mutta ei niitä ehkä niitä sitten vaan olla. Sitten taas yhden patongin. Vähän kolaa ja liikaa taas mukanaan. Jatketaan sitä kohti Inaria ja toivotaan, että ehditään sateen alta pois. Se on tulossa aika ärhäkän näköinen kuuro, joka menee niinku tälleen pinoittain mun heti ylittää aika pian. Katsotaan. Siellä on sovintovaara. Siellä on sovintovaara tosiaan, mitä äsken näytin. Aika upea paikka ja sinne menee aika tiukkanousunen tie. Soratie, jonka jyrkimmät pätkät on asfaltoitu, kun sora ei varmaan pysyisi paikalla. Täytyy testaa joskus. Se on suljettu puomilla, mutta pyörällä saa mennä. Se tuli äsken vastaan pari tyyppiä. Olikohan ensimmäinen Hoskonen, muistanko oikein? Korjaan tähän alle, jos oli väärin. Ja sitten Markko Fissusan. Kiva nähdä sitä taas. Aina tosiaan niin vakituisen tapaansa hyvällä fiiliksellä. No. Vähän täällä on märkää. Täällä on vissiin tullut aika hyvä sadekuuro äsken tästä ohi. Niin mennään tuo tienpinta vähän heittää vettä. Jatkamme polkemista kohti Inariaa. Siellä on kauppa, joka menee kiinni 10:00. Ja siis 2 kauppaa. Ja siihen on vielä 3 tuntia ja 30 kilsaa. Luulis, että se onnistuu tälle nelostietä ajelee eikä hirvittävästi mutkittele. Tässä kävin joskus seikkailemassa jollakin kunnon jääkelillä tuota järveä ja noita saaria tuolla. Joo, että jakaapa taas Pientareella tällainen Piennar nelostie.
syö karkkia. Suklaa ja karkkia. Ja minä ostin Kiuruveeltä irtokarkkihyllystä suklaata. Ja nyt lähtee viimeinen. Tullut tuotakin jokunen kilsa. Uskotkaa mukaan. Mä laitan tähän alle sitten kun jaksan laskea paljonko. Meillä tää olla Inaarin keskustassa 285,6 eli tässä meinaa tuskaa 1693. Joo, 1693 takana nyt. Ja tänne ehti hyvin tänne kaupalle. Siinä on kilsa matkaa ja kello on 20.08. Eikä ainakaan vielä tullut kop vettä päälle. Tähän se tuli pimiä nyt. Mä oon ollut valot päälle ja hetken. Siinä on semmonen pytinki. Tänne saleen. Siitä vähän ostoksia. Toivottavasti näillä nyt pärjää. Tähän mä oon unohtanut. Olisiko se sitten palaamista? Vielä aika lämmin. Tuomasta tuli käymään tuolla Tuomaksen pyörää. Se on sen komea sekin. No niin, matkaa. Just katoin mukaan sadetutkasta, että niin, se on vaan parantunut ja ei pitäisi sattaa. Eiköhän täällä satanut heti kun astuin kaupasta ulos. Onneksi mä pistin sadettakin jo valmiiksi päälle ihan vaan lämpötilan takia, en sateen päälle. Eipähän tarvitse pysähtyä erikseen sitä. Vähän tuntuu, että ostinko mä liikaa ruokaa, mutta onko semmoista asiaa edes olemassa. Siitä pääsis Kittilään, Lemmenjoelle. Ei mennä sinne vaan. Mennään tänne suoraan. Toivottavasti tuo pullo pysyy raakalla. Ei saanut missään ladattua nyt puhelinta lounastauon jälkeen, niin ei vaan välttämättä hirveästi kuvata. Aamulla on siis varavirrat on täynnä, mutta voi olla seuraavan kerran virtaa saavasta Norjassa. Niin otetaan tästä polkista tuohon kruununtuvaan autiotuvalle vanhaan Angelin postipulun varteen. Toivottavasti siellä ei hirveätä ruuhkaa. Kop. Vähän se ripsii vettä, mutta jos tämmöstä on, niin se ei haittaa mitään. Vielä näkee. Garminin rupesi sekoilemaan. Oikeastaan ainoa mikä harmittaa tälleen nyt melko pimiällä tätä Angelintietä ajaessa on, että mä en näe noita vanhoja postitie pitkosten jäänteitä, mitkä oli tuossa äsken suolla ihan tien vieressä molemmin puoli. Ne pystyy, niinku, kun tietää mitä katsoo, niin näkemään streetviivikuvista ja ainakin vanhoista ilmakuvista. Mutta olisi ollut kiva nähdä ne niinku omiin silmiin. Kaikkea ei voi saada. Mutta tuossa tosiaan satoo vähän enemmänkin, vaikka ei pitänyt. Niin, nyt se loppu taas, kop, mutta mennään tuosta kuuma. Mieluummin näinpä. Tästä lähdetään tänne. Täältä on mennyt vanha Angelin postipolkukin. Silloin kun tänne ei muuta maayhteyttä Angeliin ollut. Eikä se illäkään tainnut olla mitään. Tässä ei tietenkään ollut mitään siltoja isompia. Ne tie yli. Tähän taululle iso tie. Niin näkee tällä yhtään. Tästä mennään pienemmälle tielle. Ainakaan tässä ei ole mitään autoja.
Miksi tänne menee vielä näin hyvä tie? Tiedään mikä. No näin, nyt tää on jo menee huomattavasti polkumaisempaa. Välillä tuplaträkkiä ja välillä single-träkkiä. Varmaan tätä jollain mönkijällä kuljetaan edelleenkin. Näinkin iso, melko möykkynen paajasta, kun mulla on tuolla Peräporkkanassa sitä paajennua vielä päälle se 1,5 litraa vissipullo, niin tää jää aika varovasti. Kuitenkin erittäin mielellään pitäisin se mukaan. Sekä siis Peräporkkana että tuo vissipullo. Vielä vähän matkaa tuolla. Toivottavasti se on siellä. Niin tuvan pitäisi olla jossain täällä. Onkin jotakin rakennuksen tapaista. Täällähän se. Ja taitaa olla vapaana, kun avion sapiessa taitaa. Käydäänpä katsomassa. Oi. On tää hieno. No niin, tästä. Onko vielä joku hiiras? Eikä ole. Joo. Nyt tänne piti ja nukutaan vähän ja syödäänkö toki kanssa. No niin. Otetaan kerma perumaan. Mä pääs alas. Otetaan. Pitäisi vähän nousee, sä vähän, että mä saat tästä mahtua.